pieni hankasalmelainen poika. Pienellä Kalevilla oli unelma olympiavoitosta. Hän kuunteli radiosta talviolympialaisia. Sen kun 8-vuotias Kalevi kuuli, niin sukset jalkaan ja hiihtämään. Ja hänen tavoitteensa oli voittaa olympiakultaa. Nimenomaan, että hän on niitä viimeisiä, oikeastaan viimeinen sukupolvi, joka on elänyt ajan, niin kuin jolla ei ollut radiota edes, ei sähköjä, ei mitään tänne nykyaikaan. Se on sellainen niin kuin, iso tarina, joka ansaitsee tulla kerrotuksi. Se rohkeus ja hulluus, millä Kalevi Häkkinen lähti maailmalle. Hän lähti maailmalle niin kuin usein sillä tavalla, että hän teki metsätöitä, sai rahaa, sai sen verran, että sai menolipun jonnekin ja lähti menemään. Hän ei ollut paluulippua usein ollenkaan. Hän oli rohkea. Häkkinen teki todella paljon uhrauksia uransa eteen. Yhtenä esimerkkinä se, että hän meni naimisiin vasta 40-vuotiaana. Että hän kiersi maailmaa ja ei perustanut perhettä. Mitä voi oppia Häkkisen tarinasta? No sen ainakin, että ainakin voi miettiä, että kannattaako uhrata yhdelle asialle elämänsä.